Sanna on meidän eduskuntaryhmän vihreä helmi, täytyy sanoa näin. Eli Sanna on ympäristöasiantuntija, ympäristöteknologia-asiantuntija, eli kansanedustaja ja ihminen, joka ymmärtää tulevaisuuden päälle. Sannan ajattelu lähtee tämmöistä ympäristöfiksusta ajattelusta, eli me voimme vähentää päästöjä, me voimme vähentää ympäristön kuormitusta, kun kytkemme markkinatalouden välineeksi tähän tavoitteeseen. Eli että yrittäjyys, taloudellinen kasvu ja kestävä markkinatalous eivät ole vastakohtia kestävälle kehitykselle, vaan itse asiassa vastuullinen markkinatalous on kestävän kehityksen kumppani. Sen takia me tarvitaan tämmöisiä Sannan kaltaisia asiantuntijoita, jotka ajavat ympäristöfiksua politiikkaa, niin että ihmisillä on töitä, luontoa ei kohtuuttomasti kuormiteta tai itse asiassa päästään suljettuihin kiertoihin joissakin lajeissa. Ja tarvitaan siis teknologiaosaamista. Ja tämmöisiä intohimoisesti näihin asioihin syttyviä ihmisiä eduskunnassa siis tarvitaan. Sannan yksi kiistaton vahvuus on se, että hän on myös kulttuuripersoona, suuri kulttuuripersoona, kulttuurin ystävä. Eli tämä henkinen Suomi ja eteenpäin katsova ympäristöfiksu Suomi yhdistyy fantastisella tavalla Sannan osaamisessa ja persoonassa. Mä toivon todella, että eduskunta saa Sannan kaltaisen vaikuttajan myös tulevaan päätöksentekokauteen. Politiikka on aina ryhmätyötä ja jokainen tarvitsee tukijoita, sen takia mä kannustan sinua tulemaan Sannan tukiryhmään.